No niin, oikein hyvää alkuiltaa näin syyskuun loppupuolella kaikille kuuntelijoille ja myöskin tämän kanavan mahdollisille katsojille, korjaan siis tilaajille. Sitten tällä kertaa tehdään nyt tämän kanavan alkivaihteistoista historiaa, kanavan historian toinen reagointivideo, ja tässäkin reagoidaan Yleisradion aiemmin menneisyydessä työstävään radio-ohjelmaan ja sen sisältöön. Ja tuo kyseinen radio-ohjelma on vähän vanhempi tuotos. Se on vuodelta 1992, eli melkeinpä 30 vuotta sitten, about. Siis, ja nyt siinä käsitellään tällä kanavalla jo melko ihan varhaisessa vaiheessa esillä ollutta ja tuolla vuonna 1992 julkaistua Kolmannen valtakunnan salaisuus jännitysromaania, joka kirjoitti ihan debyytti teoksenaan, eli ensimmäisenä teoksenaan Robert Harris niminen kirjailija, ja tässä sitten tämä ei ole kauhean pitkä tämä radio-ohjelma, tämä on vain joku vähän alle tai vähän yli 20 minuuttia, ei kumminkaan puolta tuntia kestä tämä ohjelma. Ja nyt sitten tutkaillaan ja kuunnellaan tätä, mitä tässä on sanottavanaan Robert Harriksellä tästä hänen teoksestaan, jolloin tämä Kolmannen valtakunnan salaisuus, siis englanniksi Fatherland, oli ihan upouus teos melkein 30 vuotta sitten. Ja tässä sitten kanssa aika ajoin sitten pysäytän ohjelman ja sanon siitä sitten sanottavaa, niin jos jotain sanottavaa vaan on. Kirja on thrilleri fasismin voitosta Euroopassa. Romaanissa Hitler on voittanut toisen maailmansodan räjäytettyään atomipommin New Yorkiin. Euroopan kartta on piirretty uusiksi, Suur-Saksa hallitsee suurinta osaa mantereesta. Vuosi on 1964. Adolf Hitlerin 75-vuotispäivä lähestyy ja Saksassa valmistellaan Yhdysvaltain presidentin Joseph Kennedyn valtiovierailua. Englannin valtaistuimella ovat kuningas Edward VIII ja kuningatar Wallis. Saksan pääkaupunki on Berliini. Riemukaari on graniittia ja sitä on kaiken kaikkiaan 2,365,685 kuutiometriä. Opas aivasti. Tähän rakennelmaan mahtuisi 49 Pariisin riemukaarta. Hetken aikaa riemukaari kasvoi heidän edessään. Sitten he yhtäkkiä ajoivat sen läpi suunnattoman suuressa jalkapallokenttää pidemmässä kivisessä tunnelissa, jonka katto häämötti jossakin yli 15 kerroksen korkeudessa kuin valtavan katedraalin kupoli. Kahdeksankaistaisen kadun ajo- ja takavalot tansahtelivat hämärässä iltapäivässä. Kaaren korkeus on 118 metriä. Se on 168 metriä leveä ja syvyyttä on 119 metriä. Sisäpuolisille seinille on kaiverrettu vuosina 1418 ja 1939-1946 isänmaan puolustustaisteluissa kaatuneiden 3 miljoonan sotilaan nimet. Kaupungin on suunnitellut valtakunnan... Joo, siinä oli mulle ihan tuttu asia, kun tuo kyseinen romaani Kolmannen valtakunnan salaisuus, englanniksi julkaistuna siis Fatherland, löytyy mulla kirjahyllystä. Ja siinä oli ainakin se jo mielenkiintoinen ulottuvuus tuon romaanin kertomassa vaihtoehtoisessa aikana, se, että toinen maailmansota olisikin kestänyt vuoden 1946 puolelle asti. Eli siihen, että Saksa olisi iskenyt vähän jytympää tavaraa Yhdysvaltoihin päin. Tosi, jos totta ihan puhutaan, niin voisi voida spoilata, että tässä kirjassa Kolmannen valtakunnan salaisuus
ei niin puhuta suoran ydinpommista, vaan tällaista V3-ohjuksesta. Mutta kumminkin niin tuon romaanin kuvaamassa aikajanassa niin maailmansota olisikin kestänyt vuodesta 1939 eteenpäin vuoteen 1946 asti, eli 7 vuotta, 6 vuoden sijaan. Mutta ja tuo on hyvin mielenkiintoinen toi vähän niin kuin tuossa kun kuvailtiin sitä suurta rakennusta Berliinin keskustassa, niin jossa olisi ollut jopa oma ilmastonsakin, niin siitäkin, niistä mä jossakin mun videossa näytin nyt kuvia, niin tässä menneiden 3 vuoden aikana, että natseilla oli melkoiset suunnitelmat niin Berliinin kaupungin tulevaisuuden varalle, puhumattakaan sitten koko Saksan valtakunnan tulevaisuudesta. Ministeri Albert Speer. Hänen mukaansa idea on se, että heti kun kaupunkiin tuli ja astuu ulos asemarakennuksesta, hän huumaantuu tai peräti tyrmistyy urbaanista kaupunkinäkymästä ja siten valtakunnan voimasta. Suuri valtakunnan sali on maailman isoin rakennus. Se kohoaa yli 250 metrin korkeuteen ja joinakin päivinä, kuten esimerkiksi tänään, sen kupolin yläosa on osittain pilviverhon peitossa. Kupolin halkaisija on 140 metriä ja sen sisään mahtuisi 16 Rooman Pietarin kirkon kupolia. Suurta valtakunnan salia käytetään vain Saksan valtakunnan kaikkein suurimpiin juhlallisuuksiin. Sen sisään mahtuu 180 000 ihmistä ja mainittakoon tässä muuan kiinnostava erikoisuus, jota kukaan ei suunnitteluvaiheessa tullut edes ajatelleeksi. Kun rakennuksessa on tällainen ihmispaljous, kohoaa hengitysilma ylös kupoliin ja muodostuu siellä pilviksi, jotka tiivistyessään saavat aikaan hienoisen sateen. Suuri valtakunnan sali on maailman ainoa rakennus, jossa on oma ilmastonsakin. Kirjailija. No, siinä tuli jo aiemmin pikkuinen spoilaus, että ei se tullutkaan tässä vaiheessa ohjelmaa maininta tuosta suuresta valtakunnan salista tai hallista, miten nyt vaan haluaa termiä käyttää, niin no kuitenkin ainakin saksaksi toi suuri rakennus kupoleineen päivineen olisi tunnettu saksaksi nimellä Volkshalle. Ja se on hyvin semmoinen, oli, niin kuin aiemmin sanoin, niin on materiaalia. Näyttänyt materiaalia aiemmin näissä mun videoissa. Niin, melkoinen rakennus sitä Volkshallesta suunniteltiin rakennettavaksi, että sinne sisään olisi mahtunut istumaan 180 000 ihmistä kaiken kaikkiaan. Joo, että ei mitään ihan pientä pikkusta hallia oltaisiin rakennettu Berliinin ydinkeskustaan. Pahoitteluni pienoisista spoilauksista, tai siis paljastuksista, selko kielellä sanoen. Robert Harris on sanonut, ettei hänen ole tarvinnut keksiä kirjaansa varten juuri mitään, koska Adolf Hitlerillä oli valmiit suunnitelmat sodan jälkeisestä Euroopasta. Well, his plans were very detailed, and they were principally focused on the East. He envisaged the creation of a huge German empire. In Eastern Europe, stretching right across to a line 200 kilometers. Hänellä oli hyvin yksityiskohtaiset suunnitelmat, jotka hän oli valmistellut vuosina 1941-42, kun hän vielä uskoi voittavansa sodan. Ne koskivat ennen muuta Itä-Eurooppaa. Hänellä oli visio valtavan suuresta saksalaisesta imperiumista, joka ulottuisi yli koko Itä-Euroopan aina Uralin tuolle puolen. 200 kilometrin päässä Uralin itäpuolella olisi Neuvostoliiton tynkä, jonka hän kaavaili käyvän jatkuvaa sissisotaa Saksaa vastaan. Hitlerin mielestä pysyvä sotatila itärajalla auttaisi luomaan terveen ihmisrodun ja estäisi eurooppalaisia vajoamasta pehmeyden tilaa. Suur-Saksan valtavalle alueelle Hitler suunnitteli asuttavansa 20 miljoonaa saksalaista
1960-luvun puolivälin mennessä. Kaikilla olisi ollut oma maatila, uusia kaupunkeja olisi rakennettu Ukrainaan, loputtomat moottoritiet olisivat yhdistäneet alueen eri osat toisiinsa, Mustanmeren alueesta olisi tullut saksalaisten tärkein lomanviettoalue. Norjan Trondheim olisi ollut saksalaisten tärkein laivastotukikohta. Rotterdamista olisi rakennettu Saksan suurin satama, josta olisi ollut yhteys Mustallemerelle kanavaverkoston kautta. Uskomattomat suunnitelmat, sanoo Robert Harris. Puolan ja Tšekkoslovakian kaltaiset valtiot olisivat kadonneet kokonaan kartalta, samoin Baltian maat. Länsi-Eurooppaa varten Hitlerillä oli aika tavalla EEC:tä muistuttavat suunnitelmat. Hitlerin esikunnassa suunniteltiin järjestelmää, jota kutsuttiin nimellä Euroopan talousyhteisö. Saksan markka olisi ollut päävaluutta koko Euroopassa. Harrisin kirjan liitteenä on kartta, joka on tehty Hitlerin suunnitelmien pohjalta. Joo. No, kuten noi suunnitelmat kaikenlaisista Volkshalleista ja kupoleista omine ilmastoineen päivineen, niin samoin Hitlerin suunnitelmat Saksan valtakunnan alueen laajentamisesta itään päin aina Uralin suuntaan, niin nekin on tullut mulla monesti esille. Monesti esille aiemmissa videoissa tässä menneet 3 vuoden aikana, ja sitten no, sitä mä en hirveästi ole tullut esille, että saksalaiset suunnitteli Hitlerin johdolla, että Krimin alueesta olisi tullut saksalaisten suositumpia lomaviettopaikkoja, siis ainakin kotimaan matkailun saralla, ja just se Mustanmeren ne rantaviivat siellä. Saksan uusien itäalueiden suunnalla, niin ne on siellä ihan kivoja maisemia. Niissä oli maapalloa kyllä on, etenkin kesäaikaan. Ja sitten niin toikin jännä, että suunniteltiin Hitlerin johdolla Saksassa kuin EEC:tä, eli siis Euroopan talousyhteisöä, siis englanniksi ja suomeksi sanoen, niin sellainen EEC, eli no suomeksi lyhennettynä ETY, Euroopan talousyhteisöhän olisi noin 70-luvun puolivälissä olemassa, jolloin Eurooppa oli kovin kahtia jakaantunut maanosa. Joo, niin mä joskus olin lukenutkin tällaisia historian tulkintoja, että nykyinen EU olisi ollut Hitlerin ideoima instituutio. No ainakin no peruskoulussa mulle opetettiin, että se olisi vasta 50-luvun alkupuolella Ranskanmaalla oltaisiin tuollaisia EUn kaltaisia instituutioita ja järjestyksiä suunniteltu. No, tulkintoja tähän maailmaan mahtuu. Joo, mutta ei muuta kuin jatketaan ja annetaan Robert Harriksen itsensä kertoa kirjansa liitteistä. And you can see here that in the Crimea, which was to be this huge holiday resort, the towns have been renamed, Germanized, Gothenburg and Friedrichshafen. This area here, kaupungeille on annettu uusia nimiä, ne on saksalaistettu. Krimin alueella esimerkiksi niin suunniteltiin valtavaa lomakeskusta. Siellä on sellaisia kaupunkeja kuin Gothenburg ja Friedrichshafen. Entinen Neuvostoliiton alue oli Hitlerin suunnitelmassa jaettu valtakunnan komissariaateiksi, Moskovan, Kaukasuksen, Ostlandin, Ukrainan ja Tauridian valtakunnan komissariaateiksi. Finland actually was to be given extra land. In English, I think we call this the Kola Peninsula, and this was to be given to Finland. Moscow itself was to be... Suomi olisi saanut lisämaata. Suomen rajat ulottuvat Hitlerin kartassa Karjalan kannakselta Vienanmerelle, ja koko Puolan niemimaa kuuluisi nyt Suomeen, jos suunnitelmat olisivat toteutuneet. Moskova olisi jyrätty maan tasalle ja muutettu tekojärveksi.
Pietarin kaikki taideaarteet olisi viety Königsbergiin. Huikeat suunnitelmat siis, mutta olisiko suuri Suomen valtio sitten ollut itsenäinen, jos Hitler olisi saanut päättää? I think it would have been independent. In fact, I think most countries in Europe would have been relatively, well, when I say independent, I don't, what I mean is they wouldn't have had German troops stationed there and they wouldn't have had German governments. Luulen, että se olisi ollut itsenäinen, kuten useimmat Euroopan valtiot, arvelee Robert Harris, mutta täsmentää, että itsenäinen siis ikään kuin lainausmerkeissä. Saksalaiset sotajoukot ja saksalainen hallinto olisi tietenkin kuulunut asiaan. Suomen ja Britannian kaltaisten maiden suhde Saksaan olisi luultavasti ollut jokseenkin samanlainen kuin Puolan tai Unkarin suhde oli entiseen Neuvostoliittoon. Toisin sanoen, niiden hallitusten olisi odotettu myötäilevän Saksan ulkopolitiikkaa, talouspolitiikkaa ja puolustuspolitiikkaa. En kuitenkaan usko, että Hitler olisi kaavailut miehittävänsä Länsi-Euroopan maita pysyvästi. Ukrainan suuri alue oli se, josta hän oli kaikkein kiinnostuneen, ja siellä tietysti alkuperäisen väestön asema olisi ollut kurja. Ne olisivat joutuneet melkeinpä orjuuteen ja olisivat menettäneet kaiken omaisuutensa ja kaikki oikeutensa, sanoo Robert Harris. Suhteet Yhdysvaltoihin eivät nekään olisi olleet kovin lämpimät vai mitä? No, I mean one can only start to speculate. The things that I've outlined were the plans. Once one gets beyond that, of course, one is in the realm of speculation. But I think that it's probable. No, eivät, sanoo Robert Harris. Tässä haluamme vain ryhtyä arvailemaan, mutta luulen, että luultavasti Saksa ja Yhdysvallat olisivat olleet kylmässä sodassa keskenään samaan tapaan kuin olivat Neuvostoliitto ja Yhdysvallat. En usko, että Saksa olisi milloinkaan ollut niin vahva, että se olisi kyennyt voittamaan Yhdysvallat. Mutta en myöskään usko, että Yhdysvallat olisi pystynyt voittamaan Saksaa ilman esimerkiksi brittien apua. Maihin nousu Atlantin toiselta rannalta ja Euroopan vapauttaminen ei ilman liittolaisia olisi ollut mahdollinen. Ja jatketaan spekulointia. Saksalla ja Yhdysvalloilla olisi luultavasti molemmilla ollut ydinaseet ja rakettitekniikka käytössään, ja maailma olisi luultavasti juuttunut ydinaseiden suhteen pattitilanteeseen. Joo. Se on tuttua asiaa monista mun videoista. Tuttuja piirteitä löytyy menneen 3 vuoden ajalta. No sitten on esimerkiksi yksi piirre, mihin mä muutama piirteeseen kiinnittää huomiota. Esimerkiksi se, että aiemmin tuossa radio-ohjelmassa sanottiin, että Rotterdamista, joka on siis nykyisen Hollannin suurimpia kaupunkeja ennen kaikkea kauppaliikenteen kannalta katsottuna, niin siitä olisi tullut Saksan suurin satama, Hollannin Rotterdamista olisi tullut Saksan suurin satama, niin todennäköisesti juu, että vaikka mä olen lukenut vähän historiaa ja tutkinut itsekin, että mitä suunnitelmia saksalaisilla oli toisen maailmansodan aikana tulevaisuuden hyvin saksalaisille Euroopalle, niin jotenkin semmoinen käsitys on hyvin vahva, että vaikka monet natsit olivat sitä mieltä, että Hollanti pitäisi kansansa myöten, hollantia puhuvia ihmisiä myöten, niin sulauttaa Saksan valtakuntaan, kun hollantilaisetkin on germaaneja, niin kuin saksalaisetkin on, niin ehkä tossakin on kyllä perää tuollaisessa aikajanassa, että just Hollannin aina Rotterdamin satama-aluetta myöten, niin se suhde Saksaan olisi ollut just tuommoinen, mikä aikanaan Puolalla ja just vaikka Unkarilla oli suhteessa entiseen Neuvostoliittoon, että ollaan monella tapaa itsenäisiä, mutta ei olla monella, ei sitten ollakaan kauhean itsenäisiä loppulaskussa. Että just toi, että ehkä kun saksalaiset oli enemmän kiinnostuneita idän hallussa pitämisestä, niin joku suhko pienoinen Hollanti olisi varmaan ollut tarpeetonta pitää kovin suuressa saksalaisvallassa loppulaskussa, että kyllä sitä Hollannista olisi löytynyt ihan riittävästi saksalaisten apulaishallitsijoita. Ja sitten tostakin mä oon lukenut, että
kun saksalaiset kun suunnitteli just vaikka joku Krimin alueen haltuunottoa ja noiden paikkakuntien nimien saksalaistamista, niin mä oon lukenut, että myöskin vastaavia suunnitelmia oli myöskin esimerkiksi Baltian maiden Liettuan, Latvian ja Viron seuduille. Että joku esimerkiksi, mä muistan, eikö joku Tallinnasta, eli Viron pääkaupungista, miljoonille suomalaisille tutuksi tulleesta kaupungista oltaisiin tehty, niin oltaisiin muutettu Reval-muotoon, eli R-E-V-A-L. Tuollaisia mielenkiintoisia suunnitelmia myöskin paikkakuntien nimien kohdalla oli saksalaisilla. Ja niin kuin tuossakin sanottiin tuossa ohjelmassa, sanottiin, että Suomen suhde Saksaan olisi ollut semmoinen, no käytännössä siis satelliittivaltion tapainen, niin vaikka kuinka sitten Suomesta oltaisiin lähdetty työstämään valtiona ja yhteiskuntana Saksan tapaista valtiota monella tapaa, niin no ehkä jotenkin Suomenkin paikkakuntien nimiä ehkä oltaisiin saksalaistettu. Mukapa tietää. Olisikin ollut ihan mahdollista. Esimerkiksi joku nykyisessä Kymenlaaksossa sijaitseva Kotka, niin Kotkahan tarkoittaa Saksassa Adler. Niin se olisi ollut aika joku Kotkakaupunki, Adlerstad olisi aika vaikuttava nimi. Saksan natsipuolueen symboliikassa oli paljon Kotkaa, oli puolue Kotkaa, apartheid, Adleria ja muuta jykevää. Mutta jatketaan eteenpäin. Euroopan juutalaistenhan kävi toisessa maailmansodassa huonosti, mutta jos Saksa olisi Hitlerin suunnitelmien mukaisesti voittanut sodan, mikä olisi juutalaisten tilanne nyt? Well, I think there's no doubt that Hitler's plan, his policy was a racialist policy. His state, the state he wanted to build was a racist state, and the Jews would have been wiped out. And in a sense the key Hitlerin politiikkaan oli rotupolitiikkaa. Hänen suunnittelemansa valtio oli rasistinen valtio. Juutalaiset olisi pyyhkäisty pois, sanoi Harris. Hän sanoi, että eräässä mielessä hänen kirjansa perusajatuksia, peruskysymyksiä ovat ensinnäkin, olisivatko saksalaiset pystyneet tukahduttamaan totuuden rikoksestaan, juutalaisten tuhoamisesta. Ja toiseksi, olisiko valtio pystynyt jatkamaan olemassaoloaan tietoisena rikoksestaan. Itse asiassa kirjoitin koko kirjan saadakseni vastauksen näihin kahteen kysymykseen, sanoo Robert Harris. Minua kiinnosti tavattomasti se seikka, että on käynyt selväksi, ettei Hitleriltä ole jäänyt ainuttakaan kirjallista hänen allekirjoittamaansa käskyä tuhota juutalaiset, eikä suullisistakaan käskyistä ole minkäänlaisia jälkiä. Tämä johtui luultavasti siitä, että hän oli jo alkanut katsoa tulevaisuuteen, sodan jälkeiseen voittaja-Saksaan, jonka valtion päämiehellä ei saisi olla mitään yhteyksiä sen kaltaisiin rikoksiin. Niinhän Stalinkin piti nimensä erossa oman hallituksensa toteuttamista rikoksista. Eipä tule juuri mieleen esimerkkejä tapauksista, joissa todisteita olisi jäänyt jälkeen, sanoo Robert Harris. Kello 9. Joo, tuo on kyllä myös hyvin mielenkiintoista asiaa, että mistään ei ole löytynyt suoranaista Hitlerin käskyä aloittaa juutalaisten joukkotuhua, että no tosin kun lukee pelkästään että Hitlerin Mein Kampf-teosta, niin kyllä sillä hyvin selkeästi tuodaan esille, että mitä hän Hitler ajatteli juutalaisten tulevaisuudesta hänen mukaisessaan Saksan valtakunnassa. Joo. Ja itse asiassa no, sen verran voin spoilata, että tuossa kolmannen valtakunnan salaisuus romaanissa, niin jotkuthan juutalaiset olisi onnistunut pakenemaan
Neuvostoliiton, siis sen tynkäneuvostoliiton puolelle. Ja sitten kun sitten tämä tynkäneuvostoliitto olisi ollut sitten vahvasti Yhdysvaltojen ja muiden Yhdysvaltain liittolaisvaltioiden aseistama sodassa Saksaa vastaan, niin sitten Yhdysvaltain medioissa oltaisiin sitten näytetty ja annettu kuulua näiden paineiden juutalaisten kokemuksia siitä, mitä juutalaisille tehtiin sitten sodan aikana ja sodan jälkeen Saksassa. Ajattelin vain tämmöinen pienoinen spoilaus, että suosittelen tuohon Kolmannen valtakunnan salaisuusromaaniin tutustumista. Jatketaan eteenpäin. 9.05. Alaston joukko lähtee laahustamaan sotilaiden vartioimasta suuresta tammiovesta toiseen halliin, joka on yhtä suuri kuin edellinenkin, mutta kokonaan vailla kalustusta. Kattoa kannattelee 4 paksua nelikulmaista pilaria, joiden väli on noin 20 metriä. Kunkin pilarin juurella on lattiassa metalliristikon peittämä aukko. Halli täytetään ja ovet suljetaan. Weidemann viittaa minut mukaansa ja palaamme tyhjästä pukeutumishallista portaita pitkin takaisin ulos. Kuuluu auton ääni. Maanalaisia halleja peittävälle ruohokentälle poukkoilee pieni pakettiauto, jonka kylissä on punaisen ristin merkit. Auto pysähtyy ja ulos astuu SS-upseeri ja lääkäri kaasunaamari päässä ja 4 metallikanisteria sylissä. Ruohikossa törröttää 4 matalaa betoniputkea noin 20 metrin päässä toisistaan. Lääkäri ja SS-mies kulkevat putkelta toiselle kaatamassa niihin jotakin kellanruskeaa rakeista ainetta. Suljettuaan putkien kannet he riisuvat kaasunaamarinsa ja alkavat tupakoida. Kello 9.09. Weidemann vie minut takaisin alakertaan. Hallin perältä jostakin matkalaukkujen ja yhä lämpimien vaatekasojen takaa kuuluu jonkinlaista vaimeaa rummutusta, muuten on aivan hiljaista. Tammiovessa on pieni kurkistusikkuna ja menen katsomaan, mitä siitä näkyy, mutta nykäisen pääni takaisin, kun näen miehen kämmenen, joka takoo luukkua toiselta puolelta. Suihku mahtaakin olla tänään kuuman puoleinen, kun siellä noin kiljutaan, yksi vartioista sanoo. Palattuamme taas ulos, Weidemann sanoo, että meidän on nyt odotettava 20 minuuttia. Hän kysyy, haluaisinko käydä sillä välin Kanadassa. Että mitä, minä kysyn. Ja hän selittää nauraen, että yksi leirin sektoreista on nimeltään Kanada. Miksikö? Sitä ei kuulemma tiedä kukaan. Kanadassa noin kilometrin päässä kaasukammiosta. Suunnattoman iso suorakaiteen muotoinen alue, joka on ympäröity piikkilanka-aidoin ja jonka jokaisessa kulmauksessa on vartiotorni. Täällä on valtavia tavarakasoja, matkalaukkuja, reppuja, kasseja, paketteja, nyyttejä ja nyssäköitä, kuopia, lastenvaunuja, pyörätuoleja, proteeseja, hiusharjoja, kampoja. Weidemann. RFSS on kirjannut täältä kotimaahan lähetettyjen tavaroiden määriksi seuraavia lukuja. 132 000 miesten paitaa, 155 000 naisten takkia, 3000 kiloa naisten hiuksia, siis kokonainen junavaunullinen, 15 000 poikien takkia, 9 000 tyttöjen mekkoa, 135 000 nenäliinaa. Weidemann haluaa välttämättä antaa minulle lahjaksi hienosti käsityönä tehdyn lääkärin laukun. Jotkut ihmiset väittävät vieläkin, ettei mitään rikosta tapahtunut. Ei ollut keskitysleirejä, ei juutalaisten joukkotuhoa. Yes, and that's one of the things which I find horrifying and fascinating. I mean, people say about my book, it's not realistic to imagine that they could have kept this a secret, which is what I imagine in my book for 20 years.
Niin, sanoo Robert Harris, se on minusta pöyristyttävää ja hyvin mielenkiintoista. Minun kirjastani sanotaan, ettei se ole realistinen, etteivät ihmiset pysty pitämään tuollaisia asioita salassa 20 vuotta, kuten kuvittelen kirjassani, joka siis sijoittuu vuoteen 1964. Ja minä vastaan, että totta kai se on mahdollista, sillä tänäkin päivänä, vaikka keskitysleireistä hengissä selvinneet ovat itse kertoneet kokemuksistaan, vaikka todisteita on mielin määrin, vaikka voimme käydä katsomassa keskitysleirejä ja kaasukammioita, tänäkin päivänä ihmiset väittävät, ettei sellaista tapahtunut. Jos siis kuvitellaan, että Saksa voitti sodan, ettei henkinjääneitä ole, koska kukaan ei leireiltä selvinnyt hengissä, ja leirit hävitettiin, silloinhan ihmiset pitäisivät kertomuksia joukkotuhosta puhtaana mielikuvituksena. Eivät he uskoisi. Heistä se olisi pelkkää sotapropagandaa. Yksi tapa selviytyä syyllisyydestä on siis kieltää todellisuus ja sanoa, ettei sellaista ikinä tapahtunut. Robert Harris aloitti romaaninsa kirjoittamisen vuonna 1988, jolloin maailmankartta oli toisen näköinen kuin nyt, 4 vuotta myöhemmin. Neuvostoliitto oli olemassa, Saksa oli jakautunut ja sitten yhtäkkiä maailma alkoi muuttua. Tuntui kyllä ihmeelliseltä, sanoi Robert Harris. Well, it was very extraordinary because none of this had happened and none of it seemed remotely possible when I started writing. I mean, the Berlin Wall, for instance, it was commonly accepted would last for 50 or 100 years, that the Soviet Union would never tolerate a united Germany to threaten its borders. Eihän kukaan osannut edes kuvitella, että sellaista tapahtuisi. Ajatellaan nyt vaikka Berliinin muuria. Senhän piti pysyä pystyssä ainakin vielä 50 tai 100 vuotta. Yleisesti uskottiin, ettei Neuvostoliitto sietäisi yhdistynyttä Saksaa omilla rajoillaan. Oli aivan mahdotonta ajatellakaan, että kommunismi luhistuisi Neuvostoliitossa. Luultavasti se, mitä tunsin kaiken tämän tapahtuessa ja samalla kirjoittaessani, vain vahvisti sitä visiota, mikä minulla oli yhdistyneen Saksan hallitsemasta Euroopasta, sanoi Harris. Pääkaupungiksihan tuli sitten Berliini, niin kuin kirjassanikin. Saksa hallitsee Länsi-Eurooppaa taloudellisesti ja tulee hallitsemaan, ainakin minun kuvitelmissani, myös Itää taloudellisesti ja poliittisesti, jo sijaintinsa ja kokonsa perusteella. Huolestuttavampaa sen sijaan on nähdä, kun nuoret ihmiset kantavat natsimerkkejä ja huutavat ulkomaalaiset pois, kun katujen väkivalta leviää ja suvaitsemattomuus lisääntyy ja fasismi nostaa päätään taas. Kaikki se on hyvin pelottavaa ja hämmentävää ja osoittaa, ettei historia tule koskaan päätepisteeseen. Se kiertää vain kehää ja palaa takaisin samoinen muotoineen. Robert Harris pohdiskelee. Miten sitten lienee? Onko saksalaisen sielussa yhäkin olemassa jonkinlainen ylemmyyden tunto, haave suuresta saksalaisesta valtakunnasta? I think that history will not repeat itself. In the way that we saw earlier this century, I think that part of the reason for that is that Germany has got pretty well all it can ever have wanted. If you wanted to look at the reasons for the Robert Harris ei usko, että historia nyt toistaisi itseään aivan samoin kuin aiemmin tällä vuosisadalla. Osittain siitä syystä hän sanoo, että Saksahan on nyt kaikkea sitä, mistä se on haaveillut. Se on pärjännyt oikein hyvin. Jos maailmansotien syitä halutaan katsoa, nehän olivat Saksan osalta sitä, että Saksa halusi muodostaa vahvan valtion Euroopan sydämeen. Saksan tavoitteet nousivat pelosta ja kateudesta Ranskan ja Englannin imperiumeja kohtaan ja bolshevismin ja yhä vahvistuvan Venäjän pelosta. Näitä syitä ei mitään ole enää olemassa, niinpä siis loogisesti voidaan ajatella, että Saksa on saavuttanut kaikki perinteiset sodan tavoitteensa. Enkä niin ollen osaa kuvitella, että sota olisi mahdollinen, sanoo Harris. Levottomuutta Saksan tämän hetken tapahtumat kuitenkin herättävät sekä Saksan rajojen ulkopuolella että sisällä. Ja minua ainakin ilahduttaa suuresti, että liittokansleri Kohl on noussut voimakkaasti vastustamaan maansa rasistista liikehdintää, sanoo Robert Harris. I think that it's likely that it will grow because the world is moving into a quite dangerously deep recession now and the lesson of history is that growing unemployment, the threat of inflation and a large foreign population. Fasismilla on luullakseni kuitenkin kasvusijaa, koska maailmassa mennään nyt aika vaarallisen syvää lamaa kohti. Historia opettaa, että kasvava työttömyys, inflaation uhka ja ulkomaalaisten suuri osuus väestöstä
muodostavat räjähdysalttiin seoksen. Luoja varjelkoon, ettei kävisi samoin kuin kävi 1930-luvulla. Enkä uskokaan, että niin kävisi, mutta uskon, että tulemme näkemään äärioikeiston voimistumisen. Ja avain äärioikeiston problematiikkaan Saksassa on juutalaisten joukkotuhon kieltäminen. Sillä jos se otetaan irralleen siitä, mitä Saksassa natsihallinnon aikana tapahtui, jäljelle jää vain yksi hallintomuoto muiden joukossa. Juuri tuo nimenomainen rikos tekee natsismista ainutlaatuisen, sanoo Harris, ja uskoo, että tulemme näkemään ja kuulemaan vielä paljon sellaista historiallista propagandaa, ettei mitään joukkotuhoa koskaan tapahtunut, että se kaikki on vain liittoutuneiden keksimää tarinaa. Sodista ei kai mitään opita. Toinen maailmansota on muistissa, mutta Balkanilla taistellaan taas. Ihmisen sivistys taitaa olla vain hyvin ohut pintakerros. I think that that's absolutely true, and I think that what is happening in Yugoslavia is a terrible warning to all of us that these sorts of conflicts don't only happen in Africa and Asia, but happen in civilized Europe, where only a few years ago a lot of people took their holidays. Harris sanoi, että minusta se, mitä Jugoslaviassa nyt tapahtuu, on ankara varoitus meille kaikille. Sellaista ei siis tapahdu vain jossain Afrikassa, vaan keskellä sivistynyttä Eurooppaa, maisemissa, missä moni kävi lomailemassa vain jokunen aika sitten. Ei siis ikinä pidä tyytyväisenä pysähtyä ajattelemaan, että meillähän on ollut 40 hyvää rauhanvuotta, ei sotaa koskaan tule. Se ei ole ikinä varmaa, Harris sanoo painokkaasti. No joo, tässä oli sen verran kauan hiljaa, että nyt sanon pitkästä aikaa sanottavani, että tuossa oli hyvin paljon ajatuksia, herättäviä ulottuvuuksia. Ja se, mikä oli myös hyvin, hyvin mielenkiintoista, on just se, että silloin kun tämä Robert Harris alkoi tätä debyyttiromaaniaan työstämään, niin vielä Neuvostoliitto oli olemassa ja myöskin oli Berliinin muuri oli olemassa. Ja sitten voinko hyvin kuvitella herra Harriksen ihmettelyn tunteet, kun Berliinin muuri tuo Euroopan ja myöskin Saksan jaon näkyviin symboli, niin oli sitten poissa. Ja että myöskin se on mielenkiintoista pohdinta oli se, että Saksa on jo saavuttanut noita tavoitteitaan, että Saksa on nyt hyvin vahva suurvalta myöskin itäisessä Euroopassa. Saksalaisia autoja sieltä Itä-Euroopasta löytyy melkoisen paljon ja kun aika on kulunut ja sukupolvia uusia tullut, niin yhä harvempi enää edes muistaa sitä, että minkälainen valtio Saksa, siis yksi ainoa Saksan valtio oli silloin 30-40-luvulla. Niin kuin toi herra Harris sanoi, niin että Saksalla ei ole enää oikein mitään tarvetta alkaa pistää ranttaliksi niin kuin silloin menneenä vuosikymmeninä. Ja no, kuten tuossakin myöskin sanottiin, että Saksassa tuli silloin 30-luvun alussa se, mitä siitä tuli, siitä, että se halusi tehdä itsestään suuren, no käytännössä imperiumin, Britannian ja Ranskan tapaisen, ja samalla kuin Stalinin Neuvostoliitto siinä oli jo säätänyt omiaan ja sääti sen jälkeenkin kaikenlaista, niin sekin pelotti monia saksalaisia hyvin, hyvin vahvasti. Ja siksi natsismi kiehtoi niin monia saksalaisia. Kuten historiasta luottaa, niin vuoden 1945 jälkeen niin Saksa oli melkoisen hajalla sekä kirjaimellisesti että myöskin henkisesti. Mutta tässä oli kyllä hyvin mielenkiintoista asiaa. Ja niin kuin kun tämä kerran tämä radio-ohjelma tehtiin vuonna 1992, niin Jugoslavian sota oli käynnissä. Ja
sielläkin asiat muuttui kyllä aika lyhyessä ajassa, että vain muutama vuotta aiemmin sinne Jugoslavian aurinkorannoille, Adriamerelle tehtiin lomamatkoja Suomesta asti, ja oli oikein mukavaa olemista, oli ainakin niissä turistikohteista. Tietenkin siellä turistikohteiden ulkopuolella oli kaikenlaista rähinä, ja silloin sitten, kun Jugoslavia alkoi hajoamaan valtiona, niin pistettiin hajalle aika kovin ottein. Joo, että kyllä, kuten huomataan, niin kuin 90-luvun alussa, niin myöskin edellisen vuosikymmenen 2010-luvun puolella huomattiin, että kyllä Euroopassakin osataan edelleen pistää rähinäksi. Että ei juu kannata tuudittautua, että on ollut niin pitkän aikaa ollut rauha, että ei mitään rauhattomuutta enää tule. Kuten ollaan huomattu ihan Euroopan lähihistoriasta, niin kyllä sitä rauhattomuutta voi tulla sellaisiinkin paikkoihin, joissa vielä hetken aikaa sitten sotilaiden sijaan niin kuljeskeli niin aurinkoa ottavia ja lomastaan nauttivia turisteja. Mutta vielä tässä on hetki tätä ohjelmaa jäljellä. Ai niin, Paito vei muuten, mä en noloksenikaan tiedä kautta muista, kuka tämä naispuolinen juontajatar on. No, se ei ehkä nyt ole kaikkien oleellisinta tässä ohjelmassa. Loistavaa, että kommunismin tyrannia on kaatunut ja ydinsodan uhka on kutakuinkin mennyttä, mutta muita ongelmia tulee ja niistä pitää olla tietoinen, Harris sanoo. Kirjani, hän sanoo, yksinkertaisesti tavallaan palauttaa mieleen 40 vuoden takaiset tilanteet ja muistuttaa siitä, että asiat olisivat saattaneet kehittyä toiseenkin suuntaan. Se tarjoaa toisenlaisen menneeseen ja siihen, mitä saattaa tapahtua tulevaisuudessa. Se on yksi sen tavoitteista. Harrisin kirja on ollut kansainvälinen menestys. Se on käännetty 10 kielelle, nyt myös suomeksi siis, ja sen oikeudet on myyty 19 maahan, mutta ei Saksaan. Saksaksi se on kuitenkin käännetty. Kustantaja on sveitsiläinen, Zürichissä sijaitseva kustantamo. It has been interesting to see that it was turned down by about 20 German publishers, my book. But this one small company called Hafmans, bless them, decided to try it, and they printed 10,000 copies, and they sold those. And they printed. Tämä on ollut hyvin mielenkiintoista, sanoo Robert Harris. Noin 20 saksalaista kustantajaa hylkäsi sen, mutta sitten pieni sveitsiläinen kustantamo Hafmans, luoja sitä siunatkoon, päätti ottaa saksannoksen kokeeksi. He ottivat siitä 10,000 kappaleen painoksen ja myivät sen loppuun, painoivat sitten toiset 10,000 kappaletta ja myivät nekin. Nyt on menossa 30,000 kappaleen painos, nauraa Harris ja jatkaa, että mielenkiintoa hänen kirjansa kohtaan kyllä Saksassa on. Kun se julkaistiin Englannissa ja Yhdysvalloissa, saksalainen lehdistö otti sen melko vihamielisesti vastaan. Nyt mielialat näyttävät vähän muuttuneen ja Harris sanoo luulevansa, että saksalaiset ovat alkamassa harjoittaa entistä enemmän introspektiota, itsetutkistelua. Minä en ole lainkaan saksalaisvastainen, hän sanoo, eikä kirjanikaan ole. Amerikkalaisvastainen se enemmänkin saattaa olla. Kiinnostuksen kohteena on vain ilmiö nimeltä natsismi. Toivon vain, etteivät saksalaiset koe sitä loukkauksena itseään vastaan. Sitä se ei ole enempää kuin bolshevismin tutkimus on loukkaus Venäjää vastaan, sanoo kirjailija Robert Harris. Joo, se oli sitten siinä tuo ohjelma. Niin se ei muuten... Unohdin muuten äsken sanoa, että tuo mitä Robert Harris puhui vuonna 1992 tuossa haastattelussa, niin hän myöskin antoi, voisi sanoa näin, että tuo monet asiat, mistä hän puhui tuolla vuonna 1992, on täyttä todellisuutta nyt melkein 30 vuotta myöhemmin. Että kaikenlaista muukalaisvastaisuutta kautta vihamielisyyttä edelleen tai hyvin paljon varsinkin pelkästään Euroopasta löytyy ja on tällaista taloudellista taantumaa
taantuma on monin paikoin ollut ja se on, kaikenlaista tällaista jännitteisyyttä edelleen maailmasta siis pelkästään jo Euroopasta löytyy. Mutta mitä sitten tähän vielä tästä romaanista sanon, niin romaanissa on hyvin monen mielenkiintoisia ulottuvuuksia. Ja varsinkin se, mistä en aiemmin ole, tai mieleen semmoinen näkökulma, mitä en ole kauhean monesti, ainakaan vielä en ole muistaakseni tullut esille, on se, että kun Hitler suunnitteli, että Saksa kävisi Uralin seudulla sissisotaa, tai tämä Neuvostoliiton tynkä kävisi sissisotaa Saksan asevoimia vastaan, niin tuossa romaanissa varoitan poilaus, paljastus, niin tuoda esille se, että Uralilla päin käytävä sota on pikkuhiljaa kääntymässä vuonna 1964 niin Saksalle tappialliseksi vähän samalla tavoin niin kuin joku aikana oli joku Vietnamin sota USA:lle tai Afganistanin sota Neuvostoliitolle. Että joo, se tämmöinen mielenkiintoinen ulottuvuus, että Saksa olisi voinut joutua, yksi ainoa Saksan valtio olisi voinut kokea 60-luvun puolivälissä oman sotahistoriansa Vietnamin, jos näin voisi sanoa, vaikka Afganistanin, miten vaan haluaa asian ilmaista. Hyvin, ne on hyvin mielenkiintoisia ulottuvuuksia tuosta romaanista löytyy. Mutta eipä tässä sen enempää, että on tässä menneen viikon aikana on vähän videota tullut, niin sanotun perusvideon ohella myöskin vähän Formula 1 aiheista pelivideota laitoin tulemaan, kun se on niin jännä asia, että tämän tosielämän Formula 1 kausi 2020 on pelkästään kilpailukalenterinsa puolesta täysin toinen kuin minkälainen tämän kauden 2020 piti olla alun perin, ja sitten se alkuperäinen, niin sanottu alkuperäinen kalenteri löytyy vaan tuosta videopelistä. Ja sen takia on tuommoisia pelivideoita tehnyt. Ajellut kauden 2020 Formula 1-kisoja tämän kauden kuljettajilla sellaisilla radoilla, joilla ei sitten olla voitu ajaa kilpailua tosielämässä tämän vuoden aikana. Ja sitten nyt tämän Althi-vaihtoehtoista historian YouTube-kanavan kaikkiaan toinen reagointivideo, niin mainio jatkoa tälle hyvin tapahtumarikkaalle syyskuulle. Kaikenlaista matkua on tullut pelkästään tämän syyskuun aikana, ja pyrin sitten tässä loppuvuodesta kanssa kaikenlaista mielenkiintoista julkaisemaan. Mutta edelleen niin suosittelen tähän vaihtoehtoon Robert Harriksen Kolmannen valtakunnan salaisuus -romaanin tutustumaan, joko sitten ostamaan ihan kirjakaupasta, joko sitten ihan fyysisestä kaupasta tai vaikka nettikaupasta tai sitten lainaamaan kirjastosta. Että ette tule pettymään, tämä on oikein mainiota videota, korjaan se mainio kirja on kyseessä. Ja ihan ja mielestäni kelvollisin reagointivideon on tähän tuohon romaaniin liittyen tehty. Mutta eipä tässä sen enempää, että tupatellaan lisää sitten ensi viikon aikana ainakin sitten ihan perusvideon äärellä. No silloinkin muuten on, kun tuossakin Robert Harriksen romaanissa on USA paljon esillä valtiona ja
ja eräs geneeri mainitaan siinä, niin sitten ensi viikolla tulee vähän USA kuin myös geneeri aiheista videota. Niin kuin olen jo aiemmin jo antanut ymmärtää. Mutta eipä tässä muuta kuin oikein mukavaa syyskuun jatkoa teille ja koittakaa pitää itsenne ihan ennen kaikkea fyysisesti terveinä. Joo. Moro, moro ja vielä kerran moi teille kaikille.